Hyvää iltapäivää, arvoisa yleisö, ja tervetuloa MTK:n Eurooppa-foorumin paneelikeskusteluun. Tänään me puhumme aiheesta 30 vuotta tuloksellista EU-edunvalvontaa Brysselissä. Meillä on siis juhlavuosi. Takana on todellakin 30 vuotta maa- ja metsätalouden edunvalvontaa Brysselissä. MTK:n Brysselin toimisto perustettiin syksyllä 1991, eli siis 4 vuotta ennen Suomen EU-jäsenyyttä. Antti Haavisto oli toimiston ensimmäinen johtaja. Nyt toimisto on yhteinen ruotsinkielisen tuottajajärjestö SLC ja osuustoimintakeskus Pellervon kanssa. Meillä on siellä 4 hengen edunvalvontatiimi ja myös maaseudun tulevaisuuden kirjeenvaihtaja. Minun nimeni on Hanna Leiponen-Syyrakki ja olen Brysselin toimiston nykyinen johtaja ja toimin tässä paneelissa juontajana. Tänään siis keskustellaan siitä, että millaista on hyvä edunvalvonta, millaisia muutoksia EU-edunvalvonta on 30 vuoden aikana läpikäynyt ja puhutaan myös siitä, miten se toimintaympäristö Brysselin edunvalvonnassa tulee muuttumaan, mitä haasteita on tulossa. Keskustelijana meillä on Risto Artjoki, joka on toiminut urallaan muun muassa 10 vuotta komissiossa, komissaarien kabineteissa ja maatalouspääosastolla. Lisäksi hän on ollut valtiosihteerinä 3 eri hallituksessa ja myös maa- ja metsätalousministeriössä osastopäällikkönä. Risto on myös yksi minun edeltäjistäni MTK:n Brysselin toimiston johtajana silloin, kun Suomi liittyi EU:hun ja sitten vielä toisen kerran 90-luvun loppupuolella. Tervetuloa, Risto. Ja Brysselistä etänä osallistuu myös Pete Pakarinen. Hän on medianeuvonantajana Euroopan parlamentin EPP-ryhmässä. Pete on seurannut EU-politiikkaa parlamentista käsin ja muutenkin pitkään ja vastaa myös EPP-ryhmän maatalousvaliokunnan viestinnästä. Ja onpa Pete voittanut Euroopan parlamentin journalismipalkinnon internetsarjankin, ja hän on tuttu terävän lupsakoista kolumneistaan suomalaisissa medioissa, usein EU-aiheista. Tervetuloa, Pete. Ja täällä paikan päällä keskusteluun osallistuu kommenttipuheenvuorolla ministeri Sirkka-Liisa Anttila. Hänellä on vertaansa vailla oleva kokemus poliitikkona Euroopan ytimissä, kansanedustajana, Euroopan neuvoston jäsenenä, meppinä ja ministerinä ja sekä tietenkin suomalaisen maaseudun puolesta puhujana. Tervetuloa, Sirkka-Liisa. Kiitos. Nyt aloitetaan keskustelu. Ensimmäisenä kysymys Ristolle. Minkälaista oli suomalaisena maatalouslopparina Brysselissä 90-luvulla? Ja voisit kyllä kertoa myös joku jutun, jossa on joku sellainen erityinen edunvalvontamenestys, minkä muistat vuosien varrelta. Joo. Kuuluuko tämä? Hyvä. Kiitoksia ensinnäkin järjestäjille ja heti ensi alkuun Sirkka-Liisa Anttilalle onnittelut suhteellisen tuoreesta ministerin tittelistä. Hieno saavutus ja todella hyvin niin kuin ansaittu saavutus myöskin näiden Brysselin maatalousvääntöjen vinkkelistä. Ehkä 90-luvulla, kun tuli nuorena miehenä Brysseliin, niin olihan se hieno kokemus tulla kaupunkiin, missä kaikki oli uutta, uusi toimintaympäristö, täysin niin kuin uudenlaiset tavat toimia, no, vieraalla kielellä edunvalvontaa, kaikkea sellaista. Hirveä innostus koko Suomella tähän jäsenyyteen, neuvotteluihin, iso kiinnostus siihen. Se oli todella hienoa ja innostunutta aikaa edunvalvonnan vinkkelistä ja myöskin silloisen virkamieskunnan vinkkelistä täytyy todeta. Et se oli ihan hienoa aikaa. Ja edunvalvonnassa niin kuin silloinkin niin MTK oli hyvin aktiivisesti liikenteessä ja kaikenlaisia isompia ja pienempiä asioita niin kuin oli edunvalvonta-agendalla. Siihen aikaan esimerkiksi viljaa ostettiin vielä EU-varastoihin ja niillä oli tietty millimetri, minimikoko. Ja sitten Suomen kaksitahoinen ohra ei oikein siihen niin kuin kokoon istunut, niin sitten aika paljonkin tehtiin töitä, että saatiin tämä niin kuin Suomea koskien tämä niin kuin ohran jyväkoko vaatimus hieman pienemmäksi. Ja sillä oli ihan kohtuullisen iso vaikutus Suomen ohran markkinoihin ja hintoihin silloin, että tämmöisiä niin kuin pienempiä asioita oli silloin vireillä. Sitten oli taas tällaisia isoja asioita, kuten niin kuin Agenda 2000, siihen liittyvät väännöt, siihen liittyvät niin kuin jutut, iso ensimmäinen Suomen jäsenyysaikainen maatalousagenda, maatalousreformi, tavoitteisto siihen liittyen,
erinäköiset kuivauskorvaukset, nurmituet ja mitä kaikkea silloin olikaan niin kuin agendalla. Ja niitä kaikkia tietysti juppailtiin yhdessä Brysselissä olevien suomalaisten kanssa ja tietysti Suomessa olevien niin kuin matalousihmisten kanssa, että miten näitä nyt viedään eteenpäin, mikä voisi toimia, mikä ei. Että oli se ihan sellaista kivaa, hauskaa aikaa silloin. Joo, ehkä tämmöinen jatkokysymys tähän, kun tiedämme, että maanviljelijät tai enemmistö heistä oli kuitenkin EU-jäsenyyttä vastaan ja siitä tuli ehkä semmoinen vähän semmoinen ehkä negatiivinen asia sitten, kun se EU-jäsenyys alkoi, mutta sekö ei kuvastunut sitten tähän edunvalvontatyöhön tuolla Brysselissä vai kuvastuko? No, EU-jäsenyys oli Suomen maataloudelle vaikea asia, hinnat yli puolittu yhdessä yössä ja niin kuin järjestelmästä tuli paljon monimutkaisempi ja vaikeammin hahmotettava, edunvalvonnasta tuli vaikeampaa. Ja se tietysti niin kuin tuli vastaan siinä, kun suomalaisten viljelijöiden kanssa asioi, tämä niin kuin tavallaan vaikeus, tuska, mikä tähän prosessiin liittyy. Mutta sitten niin kuin järjestönä MTK minusta niin kuin hyvin sen siitä pääsi ylitse ja katsoi, että täällä nyt ollaan ja täällä pitää osata toimia. Siihen satsattiin hyvin paljon, että saatiin niin kuin MTK:n edunvalvontaa koneisto kokonaisuudessaan niin kuin tähän EU:hun mukaan. Että ei se ollut vain Brysselin toimiston juttu, vaan että se oli koko niin kuin se Suomessa Simonkadun konttori oli niin kuin myöskin ymmärsi, että se on nyt Brysselissä, näistä vaan päätetään jostakin asioista ja siinä keskustelussa MTK pitää olla mukana ja toki SSEnkin, koska se on yhteinen toimisto ja Pellervo siellä pitää mainita. Niin se niin kuin järjestönä minusta sopeutui siihen kuitenkin hyvin. Oma niin kuin tämmöinen surutyö tehtiin järjestelmän muutoksesta, mutta sitten lähdettiin niin kuin valvomaan etuja uudessa toimintaympäristössä. Kyllä joo, ja ehkä sekin myös kertoo, että jo 4 vuotta ennen EU-jäsenyyttä ja tätä EU-jäsenyyskampanjaakin niin lähdettiin sinne Brysseliin ja katsottiin, että nämä asiat vaikuttaa suomalaisen maanviljelijän elämään joka tapauksessa, kävi siinä EU-jäsenyysäänestyksessä sitten kuinka tahansa. Mutta Pete, otetaan sulle seuraava kysymys. Olet tehnyt töitä parlamentissa pitkään ja Brysselissä, ja kerro nyt, mikä sun mielestä on hyvää edunvalvontaa? Joo, kiitos. Mä tulin 2009 parlamenttiin ja ennen tätä nykyistä tehtävää, niin mä oon ollut 2 MEPin avustajana, eli Sirpa Pietikäisen ja Ville Itälän. Ja olen niin kuin katsonut tätä lobbausta silloin vähän eri vinkkeleistä. Ja täytyy sanoa, että niin kuin MTK:n osalta toteutuu nämä 2 tai 3 olennaista asiaa, jotka liittyy hyvään lobbaukseen. Se on läsnäolo Brysselissä, jatkuvuus ja asiantuntemus. Eli läsnäolosta tulee se tietämys, mitä täällä tapahtuu, kehen pitää vaikuttaa, mihin pitää vaikuttaa, milloin pitää asioihin ottaa kantaa. Jatkuvuudesta tulee tietysti se, että tuntee ihmiset, tuntee ne varsinkin parlamentissa, jossa väkeä vähän vaihtuu, mutta toisaalta sitten esimerkiksi nämä niin kuin keskeiset MEPit, jotka on esimerkiksi maatalousvaliokunnassa puheenjohtajina olleet ja ovat ja eri ryhmien koordinaattoreina, niin hehän on pitkän linjan poliitikkoja ja heidän tuntemisensa tietysti ei tapahdu tai tutustumisensa ei tapahdu yhdessä yössä ja kun ollaan sitten niin kuin läsnä ja pitkäjänteisesti tehdään työtä, niin tämä vaikuttaminen aina helpottuu. Ja sitten on tämä asiantuntemus, joka on tietysti niin kuin kaiken ytimessä, eli ymmärrys siitä, että minkälaisia seurausvaikutuksia erilaisilla päätöksillä on. Joo, kiitos Petä. Ja niin, ole hyvä Risto. Aiko lisätä tuohon vielä semmoinen, että edunvalvonnan pitää olla niin kuin kohteen vinkkelistä myös niin kuin hyödyllistä. Eli tavallaan kun tämä eurooppalaiset instituutiot on perustettu ratkaisemaan eurooppalaisia ongelmia, niin tavallaan se niin kuin asioiden ja ratkaisuiden, joita edunvalvonnassa tuodaan pöydälle, niin pitää olla kuitenkin sellaisia, että ne vie tätä niin kuin Eurooppaa eteenpäin, EU:ta eteenpäin, tukee sisämarkkinoiden kehitystä, kilpailukykyä,
eri alueiden kehittämistä. Että se argumentaatio pitää olla niin kuin lähteä tällaisesta eurooppalaisesta perspektiivistä, ja MTK on sitä kyllä niin kuin oppia hyvin noudattanut. Mä koen ainakin, että se on semmoista tiedon tarjoamista oikeassa muodossa, ratkaisujen tarjoamista. Pitää olla oikeassa paikassa oikeaan aikaan oikealle henkilölle, muuten se viesti ei niin kuin, siitä ei ole hyötyä sen viemistä, vaikka kuinka yrittäisi viedä viestiä. Pitää paketoida se viesti myös oikealla tavalla, että se on hyödyllistä myös sille saajalle, eikä pelkästään meille, jotka viestiä sinne vievät. Mutta joo, mennään eteenpäin. Kuultiin, että mitä on hyvä edunvalvonta, ja sitä on varmaan MTK:ssakin osattu vuosien varrella siellä tehdä. 30 vuotta on aika pitkä aika tässä maa- ja metsätalouden edunvalvonnassa. Ensin Suomi oli uusi jäsen ja sopeuduttiin yhteiseen maatalouspolitiikkaan, ja erityisesti nämä kansallisen tuen neuvottelut on ollut tärkeitä. Sitten tuli 2004 Itä-laajentuminen, jossa tuli paljon uusia jäsenmaita. Suomi ei ollutkaan enää se kerhon uusin jäsen, ja iso muutos oli tietysti maatalouspolitiikassa se, että 2009 siirryttiin tähän yhteispäätösmenettelyyn Lissabonin sopimuksen myötä. Ja tietysti sitten nyt viime vuosina niin ilmasto- ja ympäristöpolitiikalla on ollut entistä tärkeämpi rooli näissä keskusteluissa. Miten te koette, ehkä voisi vaikka Peteltä kysyä vielä, että miten tämä maa- ja metsätalouden edunvalvonta on muuttunut? Ehkä omasta näkökulmastasi tai miten olet huomannut ehkä, että MTK:n toiminta on muuttunut? Joo, toi 2009, mä tulin itse parlamenttiin juuri ennen kuin Lissabonin sopimus astui voimaan, ja huomasin siinä kyllä että ihan kaikki toimijat ei ollut sopeutunut, tai joillain kesti pitempään kuin toisilla sopeutua tähän Lissabonin aikaan, jossa parlamentti oli maatalouspolitiikassa yhdenvertainen lainsäätäjä neuvoston kanssa. MTK oli kyllä valmistautunut siihen oikein hyvin, ja siitä pointsit MTK:lle ehdottomasti, että siellä asiat huomattiin. Mutta ehkä noin muutoin niin kesti jonkun aikaa ennen kuin noin laajamittaisesti kaikki olivat sopeutuneet tähän uuteen tilanteeseen. Minusta MTK on aina ollut aika hyvin niin kuin tilanteen tasalla myös siinä mielessä, että niin kuin Risto sanoi, niin pitää nähdä se iso kuva, joka tuottaa sitten hyötyä. Parlamentti kuitenkin ajaa kansalaisten asiaa, ja MEPien tehtävä on puhua omien äänestäjiensä puolesta. Ja aika monet esimerkiksi meidänkin ryhmässämme on niistä MEPeistä on maaseudulta, itse vaan maanviljelijöitä ja vahvasti niin kuin puolustamassa eurooppalaisten viljelijöiden asiaa ja heidän toimeentuloa, ja siinä mielessä tietysti nämä tuottajajärjestöt kaikki ovat tärkeitä keskustelukumppaneita. Joo, ja tähän väliin ennen kuin annan Ristolle vastausvuoron tähän samaiseen kysymykseen, että miten on muuttunut tämä edunvalvonta, niin toki näinhän se on, että sillä, että ketä siellä maa- ja metsätalousvaliokunnassa ja parlamentissa yleensä on, niin ja minkälaiset suhteet heihin saa luotua, niin se on tärkeää. Mutta kyllä täytyy sanoa nyt tällä kyseisellä kuluvalla parlamentin kaudella, niin meillähän on niinku ihan historiallisen hyvä tilanne suomalaisesta näkökulmasta siinä mielessä, että maa- ja maatalousvaliokunnassa parlamentissa on kaksi varsinaista suomalaisjäsentä ja yksi varajäsen, eli Elsi Katainen ja Petri Sarvamaa ja Teuvo Hakkarainen. Ja se, että nämä suomalaiset MEPit, jotka siellä jäseninä ovat, niin he ovat omissa ryhmissään arvostettuja ja yhteistyökykyisiä meppejä, niin silläkin on itse asiassa se niin kuin helpottaa sitä meidänkin edunvalvontaa sinne parlamenttiin päin kokonaisuudessaan. Mutta Risto, kerro säkin vielä mielipiteestä, miten tämä edunvalvonta on muuttunut, 30 vuotta pitkä aika. Se on niin kuin ensinnäkin monipuolistunut, eli aikanaan kun itse oli kaupungissa, niin kyllähän se oli maatalouspääosaston ovi, joka niin kuin lähinnä kävi, ja sitten niin kuin komission Perlamontin, no se oli silloin remontissa, mutta komissaarien kabineetit sitten ja suomalainen komissaari ja maatalouskomissaari, se oli se niin kuin tavallaan keskeisin toimintaympäristö. Nyt mitä on niin kuin keskustellut MTK-edunvalvojen kanssa, niin kyllä niin kuin
tavallaan ilmastopääosasto, ympäristöpääosasto, teollisuuspääosasto, energiapääosasto on niin kuin tullut vahvasti tähän edunvalvontaan niin kuin agendalle mukaan sen takia, kun tämä niin kuin EU on ottanut aktiivisen roolin ilmastoasioissa, liittyvissä energia-asioissa ja tällaisessa, ja se tietysti koskettaa maataloutta, suomalaista metsätaloutta keskeisesti, ja MTK on niin kuin siihen ympäristöön sopeutunut. Se on ehkä minusta sellainen iso muutos. Toinen tietysti tämä parlamentin vahvistunut rooli, että yhteispäätösrooli, tasa-arvoinen lainsäätäjäneuvoston kerran, niin se on tietysti tuonut selvästikin fokusta sinne suuntaan myös. Ja sitten ehkä tässä ihan kaikkein niin kuin viimeisimpänä, niin kyllä MTK täytyy tunnustusta antaa sille, niin hyvin äkkiä tähän niin kuin digitaaliseen aikaan siirtyi sitten tässä edunvalvonnassa tiettyjä seminaareja, ruvettiin hyvinkin äkkiä järjestämään niin kuin verkossa digitaalisesti, että se hyvin sopeutumiskykyisesti hoiti tämän niin kuin nykyisen COVID-kriisin. Mm. Jos mä saan täydentää tuohon, mitä Risto sanoi, niin tämä sama kehitys ympäristöasioiden suhteen näkyy parlamentissa ja on näkynyt nyt erityisesti tämän uuden CAPin valmistelun aikana, jossa ja tulee näkymään Farm to Forkin yhteydessä, jossa niin kuin ympäristövaliokunta ja maatalousvaliokunta käy koko ajan niin kuin jatkuvaa tällaista kiistaa, kompetenssikiistaa siitä, että kenellä on sananvalta tällaisissa faileissa, jotka koskee maataloutta ja ympäristöä. Ja näin tämä ympäristövaliokunta tulee yhä tärkeämmäksi myös, tai on tullut yhä tärkeämmäksi myös parlamentissa. Kyllä, ja ympäristövaliokunta on niin kuin ehkä parlamentin tärkein valiokunta, sieltä sen kautta kulkee aika monet asiat nykypäivänä. Mutta hei, Risto ja Pete, kiitos nyt tällä hetkellä. Jatketaan kohta teidän kanssa, mutta minä ottaisin nyt seuraavaksi tähän Sirkka-Liisa Anttila kommenttipuheenvuoron. Eli haluaisimme nyt kuulla, että miten olet kokenut tämän maa- ja metsätalouden edunvalvonnan Brysselissä vuosien varrella, ja sitten myöskin sen, että mikä mielestäsi on tärkeää tulevaisuudessa, jotta suomalaisen maaseudun ääni tulee kuulluksi Brysselissä. Hyvät foorumin järjestäjät, hyvä MTK-johto, hyvät edunvalvojat. Lämmin kiitos tästä mieluisasta kutsusta. Maataloustuottajathan ovat olleet eturintamassa 30 vuotta sitten rakentaen oman edunvalvonnan jo vuonna 1991. Tästä kaukoviisaudesta haluan järjestöä lämpimästi tänään onnitella. Oman edunvalvontatoimiston perustaminen on ollut aivan välttämätöntä. Suomi maailman pohjoisimpana maana, jossa maataloutta harjoitetaan, ilmastomme, kasvukautemme, tästä johtuen hehtaarisatomme ja tilarakenteemme ja niin edelleen, poikkeavat merkittävästi verrattuna Euroopan parhaimpiin tuotantoalueisiin. Siksi etujemme valvomiseksi näissä oloissa on pakko olla oma toimisto ja kattava, osaava edunvalvonta, niin kuin tällä hetkellä on. Mitä sitten edunvalvonnassa tehdään? Sehän on semmoinen ketju, joka alkaa siitä, että kun asiat tulevat komission valmisteluun, rakennetaan pohjaesityksiä, niin pidän tärkeänä, että jos silloin oltaisiin mukana kertomassa Suomen tavoitteista, ja sittenhän se edunvalvontatyö jatkuu koko ketjun läpi, päätöksentekoketjun aina erityiskomiteasta ja niin edelleen parlamenttiin saakka. Ja missään vaiheessa mä koen, että ei voi niin kuin laskee kintaita, jos näin sanotaan, vaan pitää seurata. Jos olet jonkun asian sinne saanut läpi, niin se ei takaa sitä, että se pysyy siellä koko sen käsittelyn ajan, koska muitakin on liikkeellä. Se kannattaa aina muistaa ja saattaa olla myöskin tavoitteita vähän erilaisia. Komissaarien tapaamiset ovat tärkeitä ja heidän kabinettiinsa jatkuva yhteydenpito, niin kuin teillä onkin. Tätä loppaushaastettahan lisää jonkin verran se, että suomalaisten valmistelijoiden vähäinen määrä on tosiasia komission valmistelutyössä. Suomen kannattaisikin nyt kannustaa merkittävästi viranhaltijoita hakeutumaan Brysselin komennuksille. Se olisi myöskin tärkeää edunvalvonnan näkökulmasta. Tällainen kampanja kannattaisi ihan järjestää. Edunvalvontatyö tosiaan jatkuu, niin kuin totesin, koko ketjun läpi, ja sitten vasta kun parlamentti on asian hyväksynyt ja yhteispäätösmenettelyssä lopputulos saavutettu, niin siihen kohtaan se sitten se suoranainen edunvalvonta päättyy, mutta totta kai sitten seurataan, miten sitä asiaa pistetään täytäntöön.
Itälaajentuminen vuonna 2004 merkitsi 10 uuden jäsenmaan tulemista unionin jäseneksi. Silloin suurin haaste oli se, että tuottajahintojen tasossa 10 jäsenmaan ja 15 jäsenmaan välillä oli merkittävä ero, koska tuottamiskustannuksissa oli merkittävä ero, koska se oli huomattavasti alhaisempi uusissa jäsenmaissa. Tämä tilanne näkyi ainakin itselleni aika monta kertaa keskusteluna tuottajien yhdenvertaisuudesta EU:n pöydissä. Siellä uusissa jäsenmaissa odotettiin kovasti, että päästäisiin samalla tavalla näihin tukijärjestelmiin. Ja sen 10 vuoden siirtymäajan jälkeenhän tilanne on muuttunut. Mutta siinä vaiheessa, kun se toteutui, niin jonkun verran siitä oli matkan varrella kritiikkiä kuultavissa. Yhteispäätösmenettelyyn siirtyminen, niin kuin täällä on todettu, oli iso muutos. Ja silloin päätökset tehdään maatalouspolitiikan osalta Brysselissä, ja niiden täytäntöön soveltaminen asetusten osalta menee suoraan täytäntöön, ja sitten direktiivien osalta jäsenmaat huolehtivat täytäntöönpanosta. MTK edunvalvonnan kanssa yhteistyö on ollut aivan loistavaa. Meiltä välillä kyseltiinkin ja ihmeteltiin sitä, että miksi meillä on niin yhteiset tavoitteet. Läheskään kaikilla jäsenmailla näin ei ollut. Pienen maan vaikuttamisvalta on tehokasta silloin, jos me olemme edunvalvonnassa yksimielisiä tavoitteistamme. Pienen maan mielipiteitä ei kuunnella, jos me emme kykene puhumaan yhteisillä tavoitteilla Suomena. Tällä hetkellä valitettavasti poliittinen tilanne on Suomessa aika surkea, yksimielisyyttä ei ole, ja tämä on syytä nyt rehellisesti todeta. Pääministeri Marinhan puolusti ansiokkaasti Suomen metsätalouden etuja meidän tarpeidemme huomioimista ilmastopaketista päätettäessä. Sen jälkeen sitten yksi hallituspuolue lähti julkiseen kampanjointiin arvostellen sekä pääministeri Marinin toimintaa, mutta yrittäjän estää myöskin ministeri Leppää allekirjoittamasta 12 jäsenmaan yhteisen kirjeen komissiolle. Kerron tämän sen takia, että tämä on varoittava esimerkki siitä, että näin hyvät kuulijat me emme todella voi jatkaa. Isänmaan etuja EU-pöydissä ei kyetä ajamaan tehokkaasti jakautuneena. Olen tästä hallituksen sisäisestä eripuraisuudesta erittäin huolissani, koska se häiritsee ja vaikeuttaa EU-vaikuttamista. Me ollaan tälläkin hetkellä tilanteessa, että siihen ilmastopakettiin pitää pystyä vaikuttamaan ja meidän pitää yhteinen sävel löytää, jos aiomme siellä muutoksia saada aikaan. Kaiken kaikkiaan kuitenkin ilmastopakettiin oli saatu muutoksia, koska se ei ollut ollenkaan niin huono kuin pelättiin, jos se sanotaan tässä ihan avoimesti. Edunvalvonnan tärkeästä merkityksestä kerroin jo alussa, mutta edunvalvontaa on riittänyt maatalouspolitiikassa koko ajan. Joka ainoalla vaalikaudella on tehty vähintään yksi, jos ei useampiakin, EU-maatalouspolitiikan uudistuksia. Suomen liittymissopimus on turvannut edunvalvonnan tekemistä. Siellä on kirjattuna siirtymäkauden kansallinen tuki, samoin kakkospilarin vahva maaseuturahoitus, joka on ollut ja on jatkossakin hyvin tärkeää. Sitten, miten tästä mennään eteenpäin? Komission ympäristö- ja ilmastopaketti on nostanut maa- ja metsätalouden ja edunvalvonnan ytimeen EU:ssa. Suomelle kansakuntana runsainen luonnonvarojen, pellon, metsien, järvien, soiden ynnä muiden kestävä hyödyntäminen on jatkossakin kansakuntamme olemassaolon elinehto. Sen tavoitteen tulee olla edunvalvonnan yksi kärkisanoma. Muutoin Suomesta uhkaa tulla EU:n suojelema luontoreservaatti. Suosittelen näiden kansallisesti elintärkeiden kysymysten edunvalvonnassa nyt erittäin korkeaa profiilia, vahvaa aktiivisuutta, jolla huolehdimme tutkitun faktatiedon pohjalta kaiken tarvittavan tiedon välittämistä komission ilmastopaketin käsittelijöille. Tavoitteena osoittaa, että Suomi hoitaa peltojaan ja metsiään kestävästi. Jokaisen kaadetun puun tilalle, niin kuin tiedämme, istutetaan 4 uutta tainta. Sitten kannustan järjestämään tutustumismatkoja Suomeen, kertomaan, minkälaiset olosuhteet meillä on ja miten me näitä metsiämme ja peltojamme hoidamme. Loppausmatkoihin toivon elämyksiä mukaan ja kerron yhden esimerkin. Siparin tilan, eli meidän maatilan pihalla, lähes 50 kansanedustajaa yli 30 maasta.
Euroopan neuvoston maatalouskomitean Suomi-vierailulla. Risto, mieheni, toi UK:n entiselle maatalousministerille Dejbäck Fennerille pienen possun syliin. Hän nimittäin pyysi päästä käymään Sikalassa. Siihen emme voineet suostua, mutta pieni kahden päivän vanha possu korvasi tilanteen. Hän kiitti vuolaasti tutustumismatkaamme sanoen, aina saamme olla ravintoloissa ja julkisissa tiloissa. Tämä elämys tänään täällä, saada suomalaista kotiruokaa, saada kattava esittely tilasta ja Suomen maatalouspolitiikasta. Tämä tutustuminen ei unohdu koskaan. Kannattaa panostaa siihen, että syntyy todella myönteisiä elämyksiä, koska se jää niiden henkilöiden mieleen, joita yritetään lobata, joihin yritetään vaikuttaa. Lobbausta metsäasioissa on tärkeää tehdä yhteistyössä boreaalisen metsävyöhykkeen valtioiden edunvalvojen kanssa, kuten te tällä hetkellä teettekin. Muutoin nimittäin oikeaa tietoa päätöksentekijöillä ja valmistelijoilla ei ole. Meidän on kyettävä yhdessä osoittamaan heille, että maa- ja metsätalous ovat ratkaisu ilmastohaasteisiin, ei ongelma. Suomi on metsäalan suurvalta maailmassa. Tätä kannattaisi välillä nimittäin korostaa ihan aidosti. Tavoitteena pitää ollakin jäsenmaiden oikeus itse päättää ja toteuttaa ilmastopolitiikan käytännön toimet. Komission tehtävänä on seurata strategian toteutumista. Tämä olisi tärkeää olla se lopputulos siitä ilmastopaketista, saada tämä työjako selväksi. Siihen suuntaanhan on kuultu puheita komission suunnalta. Ruokapolitiikkahan tulee nousemaan ilmastopaketin myötä myös politiikan keskiöön. Ruoan tuottamisen suurin uhka on elinkeinon kannattavuus jatkossa. Miten ilmastonmuutoksen olosuhteissa, kun tuottamisen olosuhteetkin merkittävästi muuttuvat, tänä kesänä on tästä saatu kovat esimerkit. Keväällä saimme vettä aivan liikaa, rutikuiva kesä, huonot kasvustot ja nyt samanmoinen määrä vettä taas uudelleen kuin keväällä. Olosuhteet pelloillamme ovat tänä päivänä hyvin haastavat. Ilmastopaketin ratkaisuja pitää siis hakea ennen kaikkea siitä näkökulmasta, että jokainen jäsenmaa pystyy jatkossa tuottamaan ruokaa kansalaisilleen. Itsenäisen valtioiden pitää kyetä ruokkimaan kansalaisensa ilmastokriisinkin olosuhteissa. Sitten tämä Suomen kaupungistuminen näkyy nyt valitettavan paljon sillä tavalla, että ihmiset eivät kerta kaikkiaan tiedä, mistä se ruoka tulee, miten se tuotetaan ja mitä kaikkea siihen liittyy. Ja toivonkin, että jatkossa saisimme Suomeen enemmän ekokouluja lisää, kouluja, joissa on mahdollisuus pihamaalla, kasvimaalla, mansikkamaalla, marjapensaissa ja metsissä, perunoita istuttamalla myös ja metsissä vaeltaa ja tutustua aidosti Suomen luonnonvaroihin. Tämä on meidän yhteinen haaste tulevaisuutta ajatellen. Kaiken kaikkiaan mä olen erittäin kiitollinen, että olen saanut olla mukana lobbarina, nimittäin kansanedustajahan on lobbari koko ajan. Eduskunnassa lobataan omien äänestäjien puolesta, Suomen valtion puolesta, eli yhdistetään voimat niissä tavoitteissa. Eli jokainen me olemme edistämässä asioita eri näkökulmista. Mutta nyt kun maatalouspolitiikka ja monet asiat päätetään enevästi Euroopan unionin päässä, niin lopetan siihen, että Suomen haaste juuri tällä hetkellä on se, että me löydämme valtion hallituksen tasolla yhteiset tavoitteet edistää ilmastopakettia, jota Brysselin päässä käsitellään. Jos me emme siinä onnistu, niin erittäin huonot ovat ennusteet Suomen luonnonvarojen kestävälle käytölle jatkossa. Tähän työhön haastan teidät jatkossa kaikki, ja olen itsekin mukana sen verran, kun tarvitaan, ja tarvetta aina välillä on. Kiitoksia. Kiitos oikein paljon. Tässä tuli oikein semmoinen varmaan ihan täydellinen edunvalvonta-agenda meille tulevaa syksyä varten. Ja paljon tärkeää asiaa. Mä oikeastaan haluaisin nyt kysyä vähän kommenttia Ristolta ja Peteltä yhteen asiaan erityisesti. Tämä, mihin lopetit, että
parlamentin ja komissionkin näkökulmasta, miten se näkyy se, että hallitukselta tulee erilaista viestiä ja miten se vaikeuttaa sitä meidän asian eteenpäin viemistä sieltä noin niin kuin Brysselin näkökulmasta, koska olen itsekin tähän omassa työssäni törmännyt ja se hankaloittaa sitä edunvalvontaviestin viemistä ainakin minun mielestäni, mutta miten se näkyy teille päin? Kumpi haluaa aloittaa? No jos mä aloitan parlamentin puolelta, niin kyllähän ensimmäinen asia on tietysti se, että MEPit edustaa kaikki omia äänestäjiään ja tulkitsevat kukin omalla tavallaan sitä, että mikä se kansallinen etu on, mutta kyllä nyt tästä olen yhtä mieltä ministeri Anttilan kanssa, onneksi olkoon Sirkka-Liisa, niin kiitoksia. Siitä, että kyllä hallituksen sentään olisi syytä olla yhtenäinen ja jos hallitus jonkun asian linjaa, niin en mä nyt ymmärrä oikein, olen vähän vanhakantainen tässä, että en ymmärrä, että jos sitten osa hallituspuolueista ajaa toisenlaista linjaa. Parlamentin sisällähän tämä näkyy laajemmin ehkä sillä tavalla, että vihreät on ollut viime aikoina se ryhmä, jolle mikään ratkaisu ei tunnu kelpaavan. Eli ajavat aika vahvasti tällaista kaikki tai ei mitään politiikkaa, ja silloin jos halutaan kaikki, niin yleensä ei saada mitään. Ja se näkyy kyllä sitten noin laajemmalti parlamentin päätöksenteossa. Ja musta tuntuu vähän siltä, että Suomessakin tämä samantyyppinen ajattelu näkyy yleistyneen. Kiitos, Pete. Risto. Joo, kaksi pointtia tuosta ministeri Anttilan vielä kerran onnittelut hänelle puheenvuorosta. Toi niin kuin Riisut Suomeen osa hyvää edunvalvontaa, koska matkassa tutustuu, eli tavallaan niihin, kun Suomessa on niin kuin vierailu tai EU-instituutioista, niin tietysti hyödyntää sellaiset. Toinen on sitten tämä, mistä kysymys, että se oli tästä niin kuin kansallinen yhtenäisyys ja tavallaan Brysselin edunvalvonta MTK:llakin, niin sehän niin kuin tukee Suomen edunvalvontaa, jotta saadaan se niin kuin Suomen kanta niin kuin MTK:n intressissä lienee saada Suomen kanta mahdollisimman niin kuin samanlaiseksi kuin oma kantansakin. Ja se on oikeastaan aika usein niin kuin tuottajärjestöt tuleva viesti ja ministeriöiltä tuleva viesti ollut samansuuntaista. Suomen vahvuushan on ollut tässä se, että on niin kuin näin komission vinkkelistä tarkasteltuna eri hommissa toimineena, että on tiennyt, että jos MTK:n kanssa jotakin juttelee tai ministeriöiden kanssa jotakin juttelee, niin suurin piirtein se on niin kuin yhtenevä viesti. Ja myöskin on sitten kyseessä niin kuin Suomen ympäristöministeri tai maatalousministeri tai Euroopan ministeri, se viesti on suurin piirtein yhtenäinen. Ja se tietysti niin kuin helpottaa toimimista ja vahvistaa sitä viestiä. Sitten jos viesti on kovin eriävä, ja harvassa maassahan on näin hyvin toimiva EU-koordinaatiojärjestelmä kuin Suomessa, että se kanta on kuitenkin niin kuin hyvin koordinoitu Suomessa, niin jos se viesti on kovin erilainen, niin tietysti tämmöinen erilaiset instituutiot, komissio mukaan lukien, ja eri tahot komissiossa poimivat sitten sen viesti, joka nyt sattuu istattamaan niin kuin kulloiseenkin agendaa, joka kulloisellakin komissiolla on, että se tietysti niin kuin vähän vahvistaa komission tai parlamentin kortteja näissä neuvotteluissa, jos viesti kovasti eroaa. Saanko mä kommentoida vielä toista asiaa, jonka Sirkka-Liisa nostit esille, ja josta mä olen myöskin niin kuin erittäin vahvasti samaa mieltä, ja joka on todella tärkeä, on tämä suomalaisten virkamiesten osuus. Eli tässä kyllä niin kuin kaikki kynnelle kykenevät tahot sietää tehdä parhaansa. Meillä on tulossa tällainen suomalaisten virkamiesten vaje tulevan 10 vuoden aikana. Tällä hetkellä meillä on mainiosti virkamiehiä hyvillä paikoilla, mutta nuoria nousevia tähtiä ei juuri ole. Meiltä puuttuu yksi sukupolvi, ja tämä on niin kuin kansallisen huolen aihe. Tästä onneksi hallituskin omassa EU-selonteossaan mainitsi. Kyllä,
asialle tarvitsisi tehdä jotain tällä asialle, mutta nyt kommentti, Sirkka-Liisa, ole hyvä. Joo, kiitos. Mä olen molempien kanssa kommenteista ihan samaa mieltä ja nostin tämän Brysselissä valmistelujen olevien suomalaisten määrän sen takia esille, koska tiesin, että sitä ei tuosta vaan noin lisätä, vaan sen pitää olla vähän pidemmän välin agenda ja se on nyt työn alla, mutta sitä pitää tehokkaasti edistää. Se ei muuten toteudu, koska ihmiset pitää aktivoida hakeutumaan sille uralle. Ja Risto sanoi erinomaisesti tästä, että kun on erilaista viestintää, niin sitten siitä on helppo poimia se, mikä sopii kulloisenkin komission virkamiehen tai vastaavan niin kuin ajattelutapaan. Ja se on se suurin syy, minkä takia se viesti pitäisi olla yhdenmukainen, koska silloin on helppo sivuttaa ne Suomen muut viestit, kun löytää sieltä sen yhden, vaikka se on vain yksi kommentti, kun se ei ole se mitä Suomi kokonaisuutena pitäisi yhdessä edistää. Ja tämä on tosi vakava tilanne, ja tämä on sen takia niin vakava tilanne, että nämä asiat on hallitusohjelmassa sovittu, ne on myöskin hallituksessa aikanaan käsitelty, ja sitten jostain syystä syntyy tämmöinen valtava tarve tämän ilmastostrategian valmistumista ennen lähteä tämmöiseen keskusteluun, mikä Suomessa sitten syntyi, ja jopa ministeri Leppää yritettiin estää allekirjoittamasta semmoinen kirje, joka oli Suomen etujen mukaista, joka piti ehdottomasti allekirjoittaa. Ja tämä on asia ja haaste, joka meidän pitää nyt yhdessä vaan ratkaista. Näin nimittäin me emme voida jatkaa. Tämä on mun vahva käsitys siitä. Meille käy huonosti. Mm. Kyllä, asia on vakava. Mutta mennään eteenpäin ja puhutaan vähän vielä tulevaisuudesta. Mä poimin tuossa elokuun alkupuolella 8. päivää elokuuta Yle Uutiset kirjoitti jutun, että kuka loppaa Euroopan parlamentissa ja ketä. Siinä oli meppejä haastateltu, kertoi mielipiteensä loppauksesta ja sen avoimuudesta, paljon tärkeää asiaa. Ja ilahduttavasti MTK oli siellä listalla kärkikastissa, kun listattiin ne organisaatiot, joita suomalaismepit ovat ilmoittaneet tavanneensa eniten. Mutta nyt me ollaan puhuttu tässä yli puoli tuntia siitä, että toimintaympäristö muuttuu. Ja haluaisin teiltä oikeastaan kuulla sen, että mitkä on ne tulevaisuuden haasteet ja vielä ehkä taustaksi siihen sen, että toki me tiedetään, että tämä nykyisen komission ympäristö- ja ilmastoagenda on tuonut todellakin tämän maa- ja metsätalouden uudella lailla tänne keskiöön keskusteluun. Ja me puhutaan ruokapolitiikasta, ruokaturvasta, ruokaturvallisuudesta, huoltovarmuudesta, paljon myös ympäristöstä, biodiversiteetistä, ilmastosta. Niin miten näihin tulevaisuuden haasteisiin pitäisi edunvalvojana pystyä vastaamaan tai yleensäkin? Ja ehkä vielä sitten Petelle heittäisin tämmöisen erityisen kysymyksen, kun me ollaan sun kanssa puhuttu aikaisemminkin ja mietitty sitä, että kyllä tämä uusi parlamentti ja nykyinen parlamentti on kyllä valitettavasti niin kuin vähemmän tämmöinen faktapohjaiseen päätöksentekoon perustuva, vaan pikemminkin mieluummin fiilikseen tai populistiseen johonkin. Kerro vähän tästäkin omaa mielipidettä, mutta tosiaan. Joo, jos mä saan aloittaa nopeasti, niin meidän ruokakeskustelussa kokonaisuudessaan on aika paljon pidetään yllä tällaisia populaareja myyttejä, joilla ei ole todellisuuspohjaa. Sanotaan vaikka, että kun puhutaan kapista, niin heti heitetään vasta-argumentiksi, että mutta tehotuotanto, kun se kamala tehotuotanto. No sitten jos puretaan tätä asiaa, niin mitä se tehotuotanto tarkoittaa? No se tarkoittaa sitä, että hehtaarisadot on suurempia ja tuotetut maitomäärät lehmää kohti on isompia. Ja jos hiilijalanjälkeä mietitään, niin on kai, ja biodiversiteettiä, niin on kai se nyt parempi, että yhdellä hehtaarilla tuotetaan iso sato kuin että kahdella hehtaarilla tuotetaan molemmilla pieni sato. Näin yhtenä vertailuna. Ja toinen esimerkki, josta mä monesti tykkään puhua, on torjunta-aineiden käyttö ja glyfosaatti, oikea-aikainen järkevä glyfosaatin käyttö mahdollistaa meillä esimerkiksi suorakylvön, joka puolestaan on taas hiilijalanjäljeltään paljon kevyempi kuin jos sinne pellolle mentäisi traktorilla 2 tai 3 kertaa, joka olisi sitten se vaihtoehto. Että kun puhutaan ilmastopolitiikasta esimerkiksi, niin pitäisi tuoda esille näitä faktoja ja purkaa populaareja myyttejä näiden tässä keskustelussa, ja siihen liittyy sitten se ajatus, että kun keskustelu laajenee tuonne ympäristön puolelle, niin silloin siinä keskustelussa pitää olla mukana omilla argumenteillaan ja ikään kuin
nähdä ja se iso kuva ja puhua siitä. Joo, kiitos Pete. Risto, tulevaisuuden haasteet. Näitä tämmöisiä tulevaisuuden haasteita. Yksi on tietysti, se ei ole välttämättä haaste, se on vahvuuskin, niin kuin, että niin kuin edunvalvonnan avoimuus, julkisuus lisääntyy jo komissiossa. Esimerkiksi kaikki komissaarien esikuntien pääjohtajien vastaavien tapaamista rekisteröidään sieltä, niin kuin samalla tavalla parlamentissakin pidetään rekisteriä ja se varmaan niin kuin tulee näkymään, ja itse asiassa niin kuin MTK on pitänyt sitä hyvin positiivisena, koska se on tuonut esille sen, että MTK on aktiivisesti ollut liikenteessä. Se on niin kuin yksi tavallaan, mikä lisääntyy. Sitten toinen niin kuin on tämä haaste, mikä liittyy tähän, mistä Pete puhuu, on tämä niin kuin Twitter, jos käytetään termiä Twitter-edunvalvonta, kun sosiaalisessa mediassa ja nämä maatalous-, metsäasiat, luontoasiat on kuitenkin hyvin lähellä ihmisiä, ja näistä usein nousee sellaisia niin kuin erityyppisiä kampanjoita. Jotkut useat on ihan niin kuin pohjautu tietoteeseen ja perusteltu, ja sitten on taas sellaisia, jotka on niin kuin vähän hatarammalla tieteellisellä pohjalla. Niin miten tässä keskustelussa on niin kuin edunvalvontatahot mukana, miten ne niin kuin tavallaan onnistuu saamaan sen viestin, mikä on vähän vaikeampi kiteyttää joku niin kuin tiettyjä asioiden, että saako sitä kiteyttää Twitteriin vai pitääkö sitten vaan niin kuin pyrkiä jalkatyötä tekemään ja keskustelemaan sitten niin kuin eri virkamiesten kanssa entistä enemmän. Se on niin kuin se haaste. Että niin kuin Twitter-edunvalvontamaailma, sosiaalinen media, se on niin kuin iso haaste tällaiselle perinteiselle edunvalvontaorganisaatiolle kuin MTK. Jos mä tuohon lisään vielä sen, että miten niin kun asiat ovat muuttuneet parlamentissa, niin parlamentti ottaa yhä enemmän ja on ottanut yhä enemmän kantaa jo valmistelussa, komission valmistelussa oleviin asioihin tai komissiolta tuleviin asioihin niin, että parlamentti tekee oma-aloitemietintöjä, joissa se antaa omat ohjelinjansa komissiolle tuleviin, komissiolta tuleviin ja odotettavissa oleviin esityksiin. Ja siinä mielessä niin kun edunvalvonta aika monesti alkaa jo, tai sen pitää alkaa jo parlamentista ja siitä vaiheesta, kun parlamentti sanoo sen ensimmäisen linjauksensa johonkin odotettavissa olevaan asiaan. Ja tämä varmaan niin kun vahvistuu koko ajan ja tavallaan niin kun edunvalvonnassa pitää olla yhä tarkempana. Me ollaan tulossa myöskin niin kuin aikaan, jossa parlamentti varmasti yhä enemmän haluaa esittää aloitteita, tekee sitä jo, mutta siis esittää komissiolle sen mitä komission pitäisi tehdä tai minkälaisia aloitteita komissio pitäisi antaa. Joo, kiitos. Eli molempia tarvitaan. Vanhaa perinteistä jalkatyötä ja sitten vikkelää somesormea, että edunvalvonta hoituu jatkossakin. Mä haluaisin, vaikka meillä on pari minuuttia aikaa, ja me ollaan puhuttu paljon maatalouspolitiikasta, niin ihan sinne viimeinen nopea kierros oikeastaan teille kaikille vähän metsäasiaa. Metsät on taloudellisesti tärkeä, pääministerikin puhui niistä tänä aamulla ja Metryn seminaarissa jatkettiin. Metsäkeskustelu Suomessa on ollut tosi kärkevää viime aikoina ja positiivisesti, kun katsotaan, metsät on osa ilmastoratkaisua, fossiilisten korvaaja, on taloudellinen käyttö, virkistysarvot, luonnonsuojelu, jotka pystytään yhdistämään meidän mielestä. Mutta sitten on paljon sellaisia ihmisiä, joita on viesti on hyvin negatiivinen. Suomen metsät on huonossa kunnossa, niitä pitää suojella enemmän kuin nyt. Miten me varmistetaan, että meillä on metsäasioissa vaikuttava edunvalvonta, koska nämä asiat on Suomelle hyvin tärkeitä? Onko se mahdollista, kun ollaan niin eri mieltä täällä Suomen päässä? Mut haluatko Sirkka-Liisa vaikka aloittaa? No kiitos. Ensinnäkin tämä on äärettömän tärkeä asia, koska niin kuin totesin puheessani, Suomi on metsien suurvalta maailmanlaajuisesti. Ja mä koen, että tämä onnistuu vaan sillä, että nyt tämä koko ketju yhdessä informoi suomalaisia
Meillä on tiedon puute erittäin monella. Metsästä tiedetään hyvin vähän, koska se ei ole omakohtainen kokemus kuin pienelle osalle. Nyt korona-aikana sinne luontoon on runsain joukoin lähdetty, mutta meidän pitää pystyä viestimään niin, että hyvin hoidettu metsä on se, joka antaa Suomelle hyvinvointia. Se on hyvinvoinnin rahoituksen merkittävä perusta, mutta se antaa myöskin mahdollisuuden siellä kävellä luonnossa, nauttia siitä. Hyvät talousmetsät ovat aivan yhtä hyviä luontokohteita kuin kansallispuistot, joita meillä on tavattoman paljon, ja se on hyvä asia. Meidän suojelutaso on tavattoman korkea, eli siltä puolelta on aika paljon tehty Etelä-Suomesta. Varmaan vielä jotain pitää löytääkin, koska täällä on paljon ihmisiä, mutta yhdessä koko ketju ja mahdollisimman faktapohjaista tietoa ja ymmärrettävää tietoa, että ihmiset kokevat aha-elämyksiä, ai se asia onkin näin. Ja se uskottavuus syntyy vain siitä, että se ketju on yhdessä mukana. Kiitos. Joo. Pete? Mä olen ihan samaa mieltä tästä. Ja meidän talous on perustunut metsiin jo niiltä ajoilta, kun metsistä metsästettiin turkiksia tai poltettiin tervaa ja rahdattiin sitä Englantiin. Eli sen Suomen taloudellisen ja teollisen perustan kertominen on erittäin tärkeää. Jokainen poliitikko ymmärtää kyllä, niin kuin, tai lähes jokainen poliitikko ymmärtää sen, että mitä tapahtuisi, jos hänen oman alueensa tai maansa taloudellinen perusta murtuisi. Ja toinen asia on sitten se suomalaiset yksityisomistukseen perustuva metsätalous, joka säteilee hyvinvointia ympärilleen alueilla, niin joka on meidän niin kuin oma erityispiirre ja erottaa meidät esimerkiksi Ruotsista. Niin. Kiitos, Peter. Risto. Suunnattoman tärkeitä. Niin, joo, anteeksi. Risto, vielä viimeinen puheenvuoro sinulle. Okay. No, metsäasia on ehkä se niin kuin tavallaan paikan päällä tapahtuva läsnäolo ja pitkäaikainen läsnäolo ja siihen liittyvä työskentely. Ja sitä kautta pystyy sitten rakentamaan niin kuin erinäisiä yhteistyökuvioita erilaisten tahojen kanssa. Että useat asiat, joita jäsenmaat, järjestöt pitää agendalla, niin muut jäsenmaat ovat mahdollisesti samaa mieltä, osa jäsenmaista samaa mieltä, osa muista edunvalvontajärjestöistä samaa mieltä. Ja tavallaan niin kuin maatalousasioissa MTK:lla on ollut vahva läsnäolo kaupungissa myöskin, se on tämä pohjoismainen yhteinen metsäedunvalvonta ollut, niin se tavallaan luo sitä niin kuin mahdollisuutta toimia yhdessä muiden kanssa parlamentin suuntaan, komission suuntaan, eri maiden pysyvien edustustojen suuntaan tällaista. Että ehkä se on niin kuin sellainen, mitä vielä pitää niin kuin sektorin miettiä. Kiitos. Kiitos arvoisat keskustelijat. Puhetta edunvalvonnasta riittää ja tämän keskustelun perusteella sitä tarvitaan ja osataan myös tehdä, mutta haasteitakin riittää. Edunvalvonta on yhteispeliä ja kaikkia toimijoita siinä tarvitaan. Kiitos paljon ja oikein mukavaa perjantain jatkoa kaikille. Ja kiitos ja onnea seuraaville 30 vuodelle. Kiitos edunvalvojille. Kiitos kanssa ja kiitokset myöskin niin kuin Eurooppa-foorumin kaikille järjestäjille. Tämä on hieno perinne, kun 4. kertaa näitä järjestetään. Kiitos. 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 Kiitos.